Tässä toisen luennon B-osassa sitten tarkastellaan markkinoiden tasapainoa hieman vielä tarkemmin. Eli tosiaan tuossa edellisessä luennossa johdimme nuo kysyntä- ja tarjontafunktiot ja otimme sen markkinoiden tasapainon käsitteen jo. Eli jos se ei ole vielä tuttu, niin kannattaa katsoa se A-video ensiksi, jossa tosiaan siellä A-videossa me päädyttiin tähän tilanteeseen, että meillä oli tämä tämmöinen käytettyjen kirjojen markkina ja saimme sieltä tasapainon hinnaksi 8 euroa ja sillä hinnalla kysyntä ja tarjonta ovat yhtä suuria ja molemmat on 24 kappaletta. No mitä sitten tapahtuisi, jos tai miten tänne markkinatasapainoon sitten käytännössä voidaan päätyä? Ajatellaan nyt vaikka, että meidän tämmöinen markkinavälittäjä pyrkisikin pitämään vaikka hieman korkeampaa hintaa. Eli meillä olisi nyt vaikka lähtötilanteessa ilmoitettaisiin hinnaksi, että 12 euroa. Ajatellaan vaikka näin, että opettaja olisi laskenut sen tasapainon hinnan väärin ja ilmoittaisikin, että 12 euroa on nyt se hinta, millä näitä kauppoja tehdään. Eli se olisi tuo kaikkein ylimmäinen vaakasuora tämmöinen katkoviiva. Ajatellaan, että se on suunnilleen 12 euroa. No tällä hinnalla, miksi tämä 12 ei voi olla tasapainohinta? Jos me katsotaan sitten, mikä on kysyntä sillä hinnalla, niin se on taitaa noin 17-18 kappaletta, mutta sen sijaan tarjontaa on paljon enemmän, eli tarjontaa olisi semmoinen 37 kappaletta. Eli jos me pidetään noin korkea hinta, silloin meillä on liikatarjontaa. Eli on enemmän niitä edellisen vuoden opiskelijoita, jotka olisivat valmiita 12 eurolla luopumaan siitä kirjastaan, mutta ostajia ei olekaan ihan tarpeeksi. Eli jos me nyt pidettäisiin se 12 euroa siellä hintana, niin silloin tietenkin täällä jäisi aika paljon näitä kirjoja myymättä. No sitten voisi olla niin, että näistä vanhemmista opiskelijoista tietenkin voisi olla, että he alkaisivat sitten tarjoamaan sitä halvemmalla, että alkaisi kysellä, että olisiko joku valmis ostamaan kympillä. Ja tietenkin sieltä sitten näitä uusia opiskelijoita löytyisi, jotka kympillä olisi valmiita ostamaan, jotka jäivät ilman kirjaa sillä 12 euron hintaan. Ja edelleen niin päin, että sitten tätä tarjontakäyrää pitkin voitaisiin tulla tänne takaisin tänne kohti pistettä A. Eli sitten kun lopulta kysellään, että no olisiko kukaan valmis 8 eurolla ostamaan, niin sieltä löytyy vielä opiskelijoita. Mutta sitten jos mennään sitten vielä sitten alaspäin, esimerkiksi tänne tasolle 5, että jos siellä vielä 5 eurollakin sitten joku tarjoaisi, no 5 eurolla olisi kyllä tietenkin ostajia, mutta niitäpä onkin sitten niin paljon. Eli jos me oltaisiin sitten 5 euron tasolla, niin näitä myyjiä olisikin enää 12 kappaletta, mutta ostajia olisi 30. Eli jos ollaan sitten täällä tasapainohinnan alapuolella, niin siellä onkin sitten liika kysyntää. Eli jos me hintana pidettäisiin 5 euroa, niin tarjoaja kyllä jonkun verran löytyy, mutta näitä kysyjiä olisikin liian, näitä mahdollisia ostajia olisi niin kuin paljon enemmän. Eli sitten jos nyt sitten vaikka ajatellaan, että me pistettäisiin tämmöinen jonkunlainen sääntely tässä pystyyn, että esimerkiksi yliopisto sanoisikin, että korkeintaan 5 euroa saa olla tämä käytetyn kirjan hinta, niin täällä syntyisikin sitten tämmöistä liikakysyntää. Eli 5 eurolla olisi sitten paljon vähemmän näitä myyjiä kuin mitä ostajia, ja sitten hyvin monet ostajat, jotka 5 eurolla olisi halukkaita ostamaan, niin eivät sitten käytännössä saa sitä kirjaa hankittua. Eli se on tavallaan tärkeä osa tätä tämmöistä markkinamekanismia, eli se, kun annetaan tämän kysynnän ja tarjonnan ihan vapaasti kohdata, ilman että siihen asetetaan jotain katto- tai lattiatasoja, niin silloin kysyntä ja tarjonta kohtaavat, ei jää enää semmoista, että kukaan, joka olisi niin kuin periaatteessa valmis sen tasapainohinnan maksamaan, niin ei jää ilman. Toki tietenkin se hinta on tässä tasapainossa korkeampi kuin mitä sitten joku joka
olisi periaatteessa halunnut sen kirjan, mutta ei ollut valmis sitä tasapainohintaa maksamaan. No näin periaatteessa, jos se hinta hetkellisesti on poissa tasapainosta, ajatellaan, että markkinoilla sit se informaatio tästä liikatarjonnasta tai liikakysynnästä välittyy sillä tavalla, että sitten se hinta sitten ajan myötä siirtyy tuonne kohti tasapainohintaa. No sitten on hyödyllistä ajatella, että mitä sitten käy, jos kysyntä kasvaa. Oletetaan, että ollaan tässä lähtötilanteessa, tässä tasapainotilanteessa, mutta sitten voi ollakin niin, että esimerkiksi kurssille otetaankin sitten lisää opiskelijoita, että meillä oli alun perin tulossa 40, mutta ajatellaankin, että kurssille tuleekin lisää uusia opiskelijoita, esimerkiksi jostakin toisesta tiedekunnasta. No nyt sitten käy niin, että kun tänne tulee mukaan isompi määrä näitä uusia opiskelijoita, niin se alkuperäisellä hinnalla tuleekin liikakysyntää, eli kun ne uudet opiskelijat tulee mukaan, niin sitten meidän kysyntäkäyrä siirtyy tuonne oikealle päin tai ylöspäin. Eli tässä kuviossa tuo vähän tummempi punainen kuvastaa sitä alkuperäistä kysyntää, ja sitten tuo oikeanpuolainen hieman oranssin sävyinen suora sitten kuvaa sitä uutta kysyntää, kun kurssille tulikin lisää opiskelijoita. No tarjonta ei tästä tietenkään muutu, koska siellä tarjontapuolella oli se edellisen vuosikurssin opiskelijat, niin se ei ainakaan lyhyellä aikavälillä tietenkään sitä tarjontaa niin vaikuta. Joten sitten, mitenkäs sitten tämä käytettyjen kirjojen markkinatasapainolle käy? No silloin tietenkin, kun kysyntää on enemmän, kysyntäkäyrä siirtyi tuonne oikealle päin, niin uusi tasapaino, alkuperäinen tasapaino oli pisteessä A, niin uusi tasapaino saavutetaan pisteessä B. Eli siinä kohtaa sitten hinta nouseekin tuolta 8 eurosta 10 euroon, ja sillä 10 eurolla on tietenkin useampi edellisen vuoden opiskelija valmis myymään sen kirjansa. Ja sitten kun täällä oli enemmän näitä ostajia, ja myöskin kun opiskelijoiden määrä lisääntyi, niin sitten saadaan se 32 kirjaa kaupaksi. Ja tämähän tarkoittaa tietysti sitä, että siellä on osa näitä sellaisia, jotka oli alun perin tulossa kurssille ja olisi sillä 8 eurolla valmiit ostamaan sen kirjan, mutta nyt sitten tässä tapauksessa sitten he on valmiita tuon korkeamman hinnan myötä luopumaan sitä kirjasta nyt näiden uusien tulokkaiden hyväksi. Eli tällä tavalla niin kuin tämmöinen kysynnän muutos sitten vaikuttaa, jos kysyntä kasvaa, niin silloin tasapainohinta yleensä nousee. Ja tietenkin se myöskin se myytymäärä myöskin kasvaa. No, tämä on hyvin tärkeä ihan käytännössä, jos mietitään ihan tämmöisiä markkinoiden toimintaa, että jos jossakin mediassa haastatellaan talouden asiantuntijoita, niin väittäisin, että hyvin usein heidän mielessä, kun he kommentoi jotakin, että mitä vaikka jollakin politiikkatoimella on merkitystä tai miten joku kysynnän tai tarjonnan shokit vaikuttavat, niin heillä on tämän tyyppinen kysyntätarjontakehikko mielessä, jonka perusteella he sitten arvioivat, että mitä tapahtuu hinnalle, mitä tapahtuu määrälle. Eli sen takia sanoisin, että tämmöinen kysyntätarjontakehikon ymmärtäminen on hyvin, hyvin, hyvin keskeinen osa ja myöskin hyödyllinen, jotta pystytte seuraamaan, että miten talouden asiantuntijat ajattelevat, kun tapahtuu erilaisia kysyntä- ja tarjontasokkeja. No mitä tapahtuu, jos tarjonta sitten kasvaa? No tässä esimerkissä täällä oli tämmöinen alkuperäinen tarjonta, tämmöinen tämä tummempi sininen käyrä. Ja nyt ajatellaan, että sitten tuleekin markkinoille lisää. Voi olla esimerkiksi, että täällä olisi
Tämä kuvio on toisesta esimerkistä oppikirjasta myöskin, mutta tässä on tämmöinen leipomo ja leipien määrä. Eli tietenkin jos ajatellaan, että markkinoilla on tämmöinen vapaa pääsy, niin esimerkiksi jollakin alueellisella markkinoilla havaitaan, että siellä on leivän hinta on hirveän korkea, se tietenkin houkuttelee sinne paikalle sitten esimerkiksi toiselta paikkakunnalta leipomoita tuomaan sinne sitten omia leipiä myöskin markkinoille. Eli tämmöinen tarjonnan lisäys voi tapahtua esimerkiksi sitä kautta, että sitten sinne markkinalle tulee sitten jostakin muualta lisää tuottajia tarjoamaan omia tuotteitaan. Eli mitä sitten tarjonnan lisäys tarkoittaisi käytännössä, on se, että sitten tämä tarjontakäyrä siirtyy oikealle tai alaspäin. Eli silloin niin kuin periaatteessa samalla hinnalla ollaan valmiita myymään enemmän tässä tapauksessa, tässä esimerkissä leipää. Eli nyt kun tässä tavallaan siirryttiin tästä käytettyjen kirjojen markkinasta, jossa tavallaan se tarjonta ei pysty kasvamaan sitä kautta, että tuotettaisiin enemmän niitä kirjoja, mutta monilla markkinoilla, missä otetaan mukaan se tuotanto, esimerkiksi nyt tämä leipien määrä, eli leipomot voi periaatteessa lisätä sitä tuotantoa esimerkiksi tuottavuuskasvun myötä samoilla resursseilla saataisiin enemmän leipiä tuotettua. Tai pystytään vähentämään esimerkiksi hävikkiä siellä leipomovaiheessa. Niin saadaankin sit samalla hinnalla tuotettua enemmän leipiä, jolloin tarjonta siirtyy tuonne oikealle päin. Eli tässä voi olla tosiaan niin kuin esimerkkejä tästä tarjonnan kasvusta, voi olla tuottavuuden kasvu, tai sitten että markkinoille tulee uusia toimijoita, jotka kenties pystyy toimimaan tehokkaammin kuin mitä ne aikaisemmat myyjät. No tällöin mitäs tapahtuu sitten tasapainon hinnalle ja tasapainon määrälle. No kun täällä on jos kuvitellaan, että lähdetään tuosta pisteestä A, mikä oli se alkuperäinen tasapaino, niin sillä samalla tasapainon hinnalla olisi tietenkin liikatarjontaa, joten markkinat sitten reagoi tähän siten, että hinta laskee, siirrytään punaista kysyntäkäyrää pitkin tuolta pisteestä A pisteeseen B. Eli siellä se uusi tasapainon hinta on hieman alhaisempi, noin 1,7 euroa esimerkiksi, ja sitten tämä myytymäärä kasvaa 5 000:sta 6 000:een. No miten tämä kysyntä, eli täällä tämä kysyntäpuoli pysyy edelleenkin samana, mutta miksi sitten kulutetaan enemmän leipiä? No tietenkin kun hinta laskee, niin tässä tapahtuu kaksi erilaista mekanismia. Ensinnäkin ne, jotka jo tällä aikaisemmallakin hinnalla ostivat leipää, niin he voisivat ostaa kenties hieman enemmän leipää kuin mitä aikaisemmin. Sen lisäksi voi olla, että hieman alhaisempi hinta sit houkuttelee myös sellaisia kuluttajia, jotka aikaisemmin ei käyttäneet leipää. He syövät esimerkiksi kaurapuuroa, mutta sitten kun leivän hinta laskee, niin he voivat sitten siirtyä myöskin ostamaan leipää myöskin ruokavalioonsa. Eli sitä myöten hinnan laskiessa kysyntä kasvaa, sinne tulee mahdollisesti uusia ostajia, mutta sen lisäksi myöskin ne, jotka siellä jo aikaisemmin on ostaneet, niin he voi ostaa sitten kenties enemmän. Ja totta kai voi olla tietysti, että jos tämä on tämmöinen paikallinen markkina, niin esimerkiksi toiselta paikkakunnalta tulee sitten ihmisiä ostamaan sitä leipää, kun se maine kiirii, että siellä on hyvää leipää edullisesti. Eli sen takia kysyntäkäyrät on yleensä aina laskevia. Tämä onkin ehkä tämmöinen niin kuin laskeva kysyntäkäyrä, on tämmöinen yksi taloustieteen tämmöinen hyvin peruslaki, puhutaan tämmöistä kuin law of demand. Eli hyvin vähän ehkä taloustieteessä on tämmöisiä niin kuin fysiikan lakeja, mutta se, että kysyntäkäyrä on laskeva ja tarjontakäyrä on nouseva, on hyvin tämmöisiä perustavaa laatua olevia ilmiöitä, jotka hyvin harvoin niin kuin, eivät pätisi.
No otetaan sitten myöskin ihan tämmöinen käytännöllinen esimerkki. Eli kun tuossa oppikirjassa aina usein mun mielestä tosi, tosi ansiokkaasti kysytään aina, kun puhutaan erilaisista malleista, että onko tämä malli hyvä. Niin kun puhutaan näistä kysyntä- ja tarjontakäyristä, niin sanoisin jopa, että välttämättä ne ei ole oikeastaan niin kuin pelkästään vain abstrakteja malleja, vaan oikeasti ihan tosi elämässäkin markkinoita järjestetään tähän tapaan. Ja tästä yksi esimerkki on esimerkiksi tämä pohjoismainen sähköpörssi, eli Nord Pool. Ja puhutaan tästä tämmöistä spot-markkinoista, eli jossa puhutaan niin kuin ihan periaatteessa seuraavan päivän sähkön kysynnästä ja tarjonnasta. Eli miten tuo tuommoinen spot-markkina toimii? Eli tietenkin Pohjoismaissa on eri sähkön tuottajia, jotka erilaisilla eri tuotantomuodoilla tuottavat sähköä. Ja sitten on myöskin välittäjiä, jotka sitten myyvät sitä niille loppukäyttäjille. Eli tänne spot-markkinoille ei ihan niin kuin yksittäisenä kuluttajana pääse, mutta pystyt ostamaan sähköä periaatteessa tuolla spot-markkinan hintaan plus jonkunlainen pieni välityspalkkio. No, silloin tuolla sähkömarkkinalla nämä tuottajat ja sitten myöskin nämä ostajat tekevät osto- ja myyntitarjouksensa ja ne tekevät jokaiselle seuraavan vuorokauden tunnille kello 13 mennessä. Ja ihan vastaavalla tavalla sitten täällä sähköpörssissä niin ne saadut ostotarjoukset ja myyntitarjoukset järjestetään pienimmästä suurimpaan. Ja sitten sitä kautta muodostuu se tasapainohinta. Eli periaatteessa sitten ne ostotarjoukset, jotka ylittävät sen tasapainohinnan tai on vähintään yhtä suuria, niin ne hyväksytään. Ja sitten myyntitarjoukset taas, jotka alittavat tai on vähintään yhtä suuria kuin se tasapainohinta, niin ne hyväksytään. Eli tuolla sähköpörssissä periaatteessa tämä kaupankäynti tapahtuu ihan sillä tavalla, että sinne tulee nämä ostotarjoukset, myyntitarjoukset. Niiden perusteella sitten tämä pörssivälittäjä laskee nämä tämmöiset kysyntäkäyrät ja tarjontakäyrät. Tässä on suoraan tältä Nord Pool Spotista havainnollistus, miten he havainnollistaa tätä kysyntäkäyrää. Eli noin purchase on se kysyntäkäyrä. Ne on periaatteessa ne ostotarjoukset, joiden perusteella se muodostetaan. Ja sitten taas on nämä sale, on ne myyntitarjoukset, ja ne pistetään suuruusjärjestykseen. Eli ehkä tämä kuva tavallaan havainnollistaa sitä, että täällä on tämmöisiä hyvinkin diskreettejä muutoksia, eli se tulee periaatteessa semmoinen porrasfunktio sekä näistä osto- että myyntitarjouksista, koska ne myöskin tietenkin nämä tarjoukset sisältävät, kuinka paljon ostajat on valmiita ostamaan, kuinka paljon myyjät on valmiita myymään. Eli sen takia sitten nämä myöskin tulee tämmöisiä tavallaan vähän tämmöisiä tasaisia kohtia sinne osto- ja myyntikäyrille. Mutta periaatteessa sieltä sitten tämä välittäjä, eli tämä Nord Pool Spot pörssi määrää sitten, että mikä on tämä tämmöinen systeemihinta, jolla ne kaupat toteutuu. Ja kuinka paljon sitten sitä sähköä sitten ostetaan ja myydään sen kautta. No, yksi pieni, mikä tietenkin tässä sitten tämmöisessä pohjoismaisessa sähköpörssissä vielä vaikuttaa tämän osto- ja myyntitarjousten lisäksi, on se, että tämä tämmöinen siirtokapasiteetti varsinkin eri maiden välillä ja jossakin maissa eri alueiden välillä on rajallinen. Eli täytyy myöskin sitten ottaa huomioon tämä tämmöinen hintaero eli alueiden välillä ja kuinka paljon sitä siirtokapasiteettia on. Et esimerkiksi kuinka paljon Ruotsista tai Norjasta voidaan sitten Suomeen tuoda. Jos esimerkiksi Norjassa on halvempi hinta, niin Norjasta sitten tuodaan sähköä Suomeen. Ja tässä on kartta, joka havainnollistaa näitä eri hinta-alueita Pohjoismaissa ja Baltian maissa. Eli Baltian maiden lisäksi Suomi on oikeastaan ainut tämmöinen yhtenäinen hinta-alue, jossa tavallaan Suomea ei ole jaettu eri hinta-alueisiin, toisin kuin Norjassa ja Ruotsissa. Tämä johtuu siitä, että Suomessa tämä
tämä sähkön siirron kapasiteetti on paljon, paljon parempi kuin mitä noissa muissa Pohjoismaissa. Ja sen takia Suomi pystyy olemaan tämmöinen yhtenäinen markkina-alue toisin kuin Norja tai Ruotsi. Joka tapauksessa tämä tämmöinen myöskin mahdollinen, niin tai mahdollinen vienti ja tuonti otetaan myöskin siinä tasapainohinnassa huomioon, että kuinka sitten se tasapainohinta asettuu. No, miksi sitten voidaan kysyä, että miksi sitten nyt viime aikoina tämä sähkön pörssihinta on vaihdellut hyvin rajusti? Sitäkin auttaa hahmottamaan tämä tämmöinen kysyntä- ja tarjontakehikko. Ja tässä kuvio olen napannut tämän tuolta semmoisesta lähteestä kuin Research. Eli me tullaan tässä hieman jatkossa sitten katsomaan, että miten tämä niinku tää kysyntäfunktion muoto ja tarjontafunktion muoto sitten määräytyvät. Mutta ajatellaan, että täällä niinku ihan täällä niinku halvimmalla me puhutaan rajakustannuksista kohta, niin tuotantopuolella täällä on tuulivoima, ydinvoima, niiden rajakustannus on hyvin alhainen. Eli silloin nämä tämmöiset tuuli- ja ydinvoiman tuottajat pystyvät tarjoamaan hyvinkin alhaiseen hintaan. Mutta sitten kun ei tuule, niin sitten joudutaan ottamaan lisää sitten esimerkiksi tämmöisiä CHP on näitä Combined Heat and Power, eli tämmöisiä sähkö- ja lämmöyhteistuotantoa. Lopulta täällä on tämmöisiä kaasuturbiineja esimerkiksi. No viime aikoina maakaasun hinta on tietenkin noussut aika räjähdysmäisesti. Eli sitten kun mennään tämmöisiin yhä kalliimpiin ja kalleimpiin tuotantomuotoihin, niin tämä tarjontakäyrän lähtee nousemaan aika jyrkästi. No sitten taas kysyntäpuoli on tässä kuviossa punaisella värillä merkitty. Kysyntä on yleensä ajatellaan, että se on kohtalaisen joustamatonta, että jos tarvitaan sähköä, niin sitä on ehkä sitten vaikea korvata. Eli nyt sitten, jos molemmat sekä kysyntä että tarjonta on hyvinkin joustamattomia, niin pienikin muutos määrässä sitten johtaa hyvin suuriin tuommoisiin hintamuutoksiin. Eli sen takia sitten koska ollaan tämmöisessä hyvinkin niin kuin joustamattomassa alueessa tätä kysyntä- ja tarjontakäyrää, niin myöskin nämä muutokset on hyvin hinnassa hyvin rajuja. Jos sitten esimerkiksi kuvitellaan, että tämä tarjontakäyrä siirtyykin oikealle, kun tuulee vähän enemmän, niin se saatetaankin päästä sitten hyvinkin alhaiseen hintaan. Sitten taas jos ei tuule, niin joudutaan ottamaan kalliimpia tuotantomuotoja käyttöön. Eli siinä mielessä tämä tämmöinen, mikä on tämmöinen markkinoiden hinnanmuodostus, varsinkin sähkömarkkinoilla, on herättänyt paljon mielenkiintoa tässä viime aikoina. Itse sanoisin, ettei täällä niin kuin tämä hinnanmuodostus ole mitenkään sinänsä poikkeuksellista mihinkään muuhunkaan markkinaan. Mutta täällä tietenkin tämä tämmöinen mahdollisuus esimerkiksi sähkön varastointiin on kohtalaisen pientä, eli se aiheuttaa tämmöistä paljonkin, varsinkin tässä, kun nämä joudutaan ottamaan tämmöisiä kalliimpia tuotantomuotoja käyttöön, ja toisaalta kysyntä on hyvin joustamatonta, niin kuitenkin hyvin tämmöinen niin kuin perinteinen tapa, miten tämä hinta muodostuu markkinoilla, on myöskin täällä sähköpörssissä. Mutta ehkä täällä myöskin on vähän semmoista henkeä, että poliitikot aina ei luota siihen markkinamekanismiin ja haluttaisiin ehkä siihen sitten jollakin tavalla puuttua silloinkin, kun siihen ei välttämättä ole aihettakaan. No mä palaan tähän pörssihintaan ja nyt tietenkin sitten nyt tässä viime aikoina ajankohtainen kysymys, mitä tapahtuu, kun Suomessa hallitus päätti sitten tätä sähkön arvonlisäveroa alentaa, niin miten se sitten kenties vaikuttaa ja lisääkö se kenties kysyntää ja pahentaako se kenties asioita. Mä palaan tähän sitten hieman myöhemmin tällä kurssilla. Seuraavalla luennolla sitten, tai seuraavalla videolla lähdetään sitten johtamaan, että miten tosiaan nämä tarjonta- ja kysyntäkäyrät perustuvat näihin kuluttajan teoriaan ja toisaalta yrityksen teoriaan.